FM. Mahtavaa! Kiitos! Kiitti vitusti! Tosi paljon. Voi soittaa lisää. Valitettavasti emme voi enempää. Mut Laos, Burma, Mafla ja Kontoon kiittää. Meillä on ihan helvetin kiva tänään. Seuraavaan jaksoon, rakkaat ystävät. Pitäkää yllä. Helvetin hyvä se. Kiitän. Ei vittu. Thanks you. Hyvä tseeni. Käärmemies saa 5 kovin. Onko se laillista? Onko se edes puolilaillista? Älä pois mulla Mikä possi saattaa? Sydä pisti kouluja hirveästi. Vitun nilikki. Nili käsittämätön. Jere.